Ja sitten ryhmä 1, yli 1300 kuutiosenttimetriä. Ja siinä oli nopein Harri Uotila, 104.86. Toisena Juha Kankkunen, 105.30. Ja kolmantena Kyösti Hämäläinen, 106.23. No niin, ja sitten radalla ensimmäisen kierroksen voittaja tässä ryhmässä, tässä luokassa, Harri Uotila. Harri Uotilahan johtaa myös rallisarjaa ryhmässä 1 tänä vuonna. Ja Harri Uotilan aika ensimmäisellä kierroksella oli 104.86. Siinä Uotila kantaa tyylikkäästi autonsa tämän asfaltiosuuden jälkeen. Jälleen asfaltilla ja sitten välittömästi soralle. Hän pyrkii varmistamaan tämän ryhmän 1300 kuutioisten luokan voiton. Hyppyri otettiin rallimiehen ottein. Ja pitkä oikea, jossa on osittain asfalttia, taittuu asiallisesti samoin vasen ja näin päästään kohti maalisuojaa. Ja numero 65, Harri Uotila, korjaa